Then Jerax comes in with the stone form. Miksi mä oon niin etuoikeutettu, että mä saan tehdä just sitä, mitä mä haluan. Ja joku maksaa mulle siitä tosi paljon, niin mun mielestä se on ihan älytöntä. Jerax, oh my goodness, the dart power will be there, so aggressive. Jerax, oh my goodness. You know, when he gets to a certain point in the game, if you have him dominant, OG will just pull themselves slowly ahead. I say slowly, in fact, it's incredibly quickly. It's like 10 minutes with Bam. We have seen OG, they're a dominant team. Jerax. Oh, he's got the Sona, but he gets used up. He's gonna get the kick off before. Oh, he does get him out of the base. Oh, he's just kicked Mid-One all the way away from his own, and Mid-One's out, and that may have just sealed the game. Mid-One's down for 100 seconds. Mulla on vähän semmoinen näkemys tähän e-urheiluun, että rakennetaan nyt semmoiset alkupilarit, mitkä kantaa sitten pidemmälle. Siitä tulee joskus kova juttu ja mulla on semmoinen tilaisuus siinä just vaikuttaa varsinkin Suomessa, että ihmiset lähtis ehkä ymmärtämään tätä enemmän, että tässä niinku kilpaillaan ihan samalla tavalla kuin missä tahansa muussakin. Voitettiin TNC ja Team Secret tuossa alkusarjassa molemmat 2-0, mikä on silleen Dota-mielessä suhteellisen hyvin, että yleensä nuo pelit menee silleen 2-1, että aina joku peli vähän jää vajaaksi. Kaikki lähti semmoisesta Nintendosta, joka oli mun mummilla ja pelattiin tämmöistä Duck Hunt-nimistä peliä. Tämmöisellä leikkipistoolilla ammutaan ankkoja. Mun nuoruudessa tietokoneella ei hirveästi vietetty aikaa, että kaverit puhuivat aina pleikkarista. Mutta meidän lähiöporukalla niin meillä oli taas niinku semmoinen tietokonekulttuuri siellä, että kaikilla oli omat koneet. Yläasteella tuli enemmän semmosia, jotka oli just pelannut tosi paljon ja pelattiin silloin Dota 1. Päätyi semmosia kaveriporukoihin niin kuin netin kautta, että sit jossain vaiheessa niin kuin sanottiin, että miten jos mentäis tuohon turnaukseen. Että joku tosi pieni turnaus, ei mitään palkintopottia, mutta halusi vaan koittaa vähän, että mitä tommosessa on pelata. Vanhat ei oikein ymmärtänyt silloin joskus, kun mä olin 18, että kuinka iso juttu tää oli jo silloin. Heille se oli vaan semmoista, että mä pelaan niinku huvikseni, mutta oikeastaan me pelattiin kyllä silloin jo aika kovalla tasolla. Silloin kun mä lähdin Ruotsiin, niin heille valaistui se, että hei vitsi, meidän poika nyt meni Ruotsiin pelaa vähän tietokonepelejä, että ehkä joskus poikakin saattaa näkyä tuolla isoilla stadioneilla. Mun äiti alkoi katsoa kaikki mun pelit ja mä ostin sille padin. Ja sitten se sanoi, että no täällähän pystyy katsoa nämä kaikki pelit niin helposti, että nyt saattaa mennä silleen, että hän valvoo aamu 6 ja menee aamulla töihin. Ja se on ihan älytön kuulla tommosia juttuja, että niin omalta äitiltä, joka niin joskus kritisoi sitä, että niin mä vein hänen yöunensa. Ja mulla alkoi tulee näitä tosi myöhäisiä pelejä. Pelattiin semmoisilla jenkkiservereillä. Niitä pelejä vaan piti pelata, jos halusi ylipäätään niinku edes pelata sitä turnausta. Et ei ollut hirveästi vaihtoehtoja silloin. Ja Joo. moi. Jäävä. Ehkä ratkaisin tekijä siinä, että mä lähdin pelaamaan ammatikseni, oli, että tuli semmoinen kaverien suosittelu siitä, että sä pärjät tosi hyvin. Että kande niinku valita sen mukaan, että mitä itse kokee itsellensä parhaaksi. Että loppujen lopuksi tämä elämäkin on aika lyhyt siinä mielessä, että jos et sä pääse tekemään niitä asioita, mistä sä tykkäät, niin mun mielestä siinä on periaatteessa epäonnistunut. No niin, nyt mä oon täällä. Näetkö, kun mä pyöritän rauhalla? Missä? Mä näen sut ihan hemmetin ison tommosen. Joo, mä näen. Tuuppa lähemmäs. Joo, siis tää. Mistäköhän tää toimii?
Nuorempana se oli semmoista hyvää aivojumppaa vähän koulutehtävien jälkeen. Sitten pelasi videopelejä kavereiden kanssa ja pääsi niinku pois siitä todellisuudesta, mutta sitten nykyään se on just toisinpäin. Kuinka lähellä tää on niinku raja? Onko se hirveän lähellä? Kyllä siinä pitää aina silleen vähän herätä, että tässä on kuitenkin tää toinen todellisuus, tai tää oikea todellisuus. Et muista nyt vähän skarpata sit niissäkin. Et se on vähän semmonen, mikä itsellä vähän harmittaa, just jos ei pääse näkemään kavereita. Mä oon käynyt Etelä-Koreassa ja sitten Kiinaa, Malesiaa, Filippiineillä, Valko-Venäjällä käyty ja Moskovassa ja Ruotsissa Tukholmassa. Saksassa oli semmoinen turnaus kuin ESL Frankfurt. Oltiin tuolla Kaliforniassa Summit-nimisessä turnauksessa. Seattleissa kaikista isoin turnaus. Oltiin tuolla Bostonissa ja Majorissa ja sitten on varmasti jotain muuta. Oh, let's go, Captain. Silence maybe. We can smoke on them. We have some. See, definitely fine. King is bottom. I have Adam. Flash coming bottom. I'm coming mid. He's coming here. I revealed here. Yeah. They're here maybe. I don't know. Is the wars on this guy? I need to farm this. I'm trying to go to this tower. I need a clear. I don't know where we're What? going to Use it then, use it then. I'll run back to this. Yeah, I can cancel. Okay. Tämän turnauksen jälkeen meillä on parisen viikkoa lomaa ja sitten mennään bootcampään DAC-nimistä turnausta. Sen jälkeen mennään suoraan bootcampaan uudestaan ja sitten tulee semmoinen turnaus kuin Kiev Major. You have the upper body strength of a snail. I'm going on. Now say yes, my lord. Tänne on karsitunut just Euroopasta ja Kiinasta noin kaikki paremmat joukkueet. Ja siis jos nyt miettii meidän tulevaa sunnuntain peliä, niin kaikki vastustajat tulee olemaan kovia. Et ei ole mitään helpompia pääsyä sinne finaaliin sitten. Tonne nyt mahtuu tonne areenalle, puhutaan tuhansista ihmisistä, mutta sitten yleensä noissa isommissa turnauksissa niin lähdetään jo 10 000 ihan liikkeelle ja sitten ylöspäin. Et Filippiinää meillä oli esimerkiksi ihan törkeästi ihmisiä. Varmasti enemmän kuin mitä sinne katsomaan olisi mahtunutkaan. Se on ihan käsittämätöntä, että niin moni ihminen jaksaa huurata meille, kun me pelataan tätä meidän tietokonepeliä. Sitten jotkut yksilöt niinku vaan saattaa fanittaa vaan mua niinku niiden kaikkien muiden tosi hyvien pelaajien joukosta. Ennen sitä turnausta mä en ikinä katsonut silleen, että vitsi, jos sä voitit, niin saat 100 000, mutta sit heti sen turnauksen jälkeen, kun on vaikka päätynyt kolmanneksi tai ensimmäiseksi, niin sit se on hauska katsoa, että oho, täältä tulikin aika paljon. Siinä tulee semmoinen, että herra estäs, että tämmöisissä summissa pelataan, että tässäkin yhdessä pelissä saattaa olla kiinni vaikka $500,000. Raha on tietysti semmoinen juttu, mikä näitä turnauksia loppujen lopuksi pyörittää. On semmoinen standardi, että on 100 000. Voin kuvitella, jos niin joku yhtäkkiä tarjosi niin vaikka 10 000 niin isommat joukkueet, niin saattaa sanoa ihan suoraan, että ei. Alright, we are gonna watch the teams get on stage because it is time, ladies and gentlemen. The Dominators, or was it Terminators? I forgot which one it was, but it was OG. Mä koen, että mä oon aika etuoikeutettu siinä, että mulle maksetaan tosi paljon siitä, mitä mä oon tehnyt. 2-0. They have beaten Team Secret 2-0 and it made it look easy.
Tää ala on aika oudossa vaiheessa ja voisi helposti sanoa, että mä tienaan tälläkin hetkellä hyvin merkityksellisesti vähemmän kuin esimerkiksi nämä kiinalaiset pelaajat, jotka pelaa täällä, niin he tienaa sit helposti niin kuin ihan kuukausipalkallisestikin niin kuin satoja tuhansia vuodessa. Oh, and that's the crowd favorite right there, VGJ. Ei se mun motivaatiota syö, että mä kuulen, jos joku saa vähän enemmän rahaa. Et loppujen lopuksi tässä pelataan siitä, että ollaan tosi hyviä ja kaikilla on hauskaa, kun tehdään tätä. Jerks is very talented, plays the one here very well. On his own. The hooks there from Jarrett. It up. He's feeling on top of the world at the moment, Jarrett. OG with an incredibly solid game one performance. Ilman muuta siis lähdetään aina voittaa pelejä, mutta se on vaan aina peli kerrallaan. Et oikeastaan en mä ajattele silleen ennen turnausta, että mä lähden voittaa tämän turnauksen, vaan mä lähden voittaa niinku jokaisen pelin. Et ihan jokainen peli on niinku tärkeä. I feel like any power ranking right now that doesn't have OG as number 1 is not very accurate. Jerax with the Aghanim's play, saving the Vulcan, but the rest of OG are all dying. Jesfor down, Jerax out as well. 3 heroes down. Ei se putoaminen tapahdu sillä ihan yhtäkkiä, että kyllä siinä peliaikana jo tajuu jo suurin piirtein, että on ulkona. OG falling to pieces, S4's down. BGJ are destroying the base. Jerax is down as well. Anna is out. GG is... Ne tilanteet, mitkä johti siihen, että pudotaan, niin ehkä se antaa jo jonkin verran anteeksi. Ei siinä tule semmoista niinku suurta pettymystä enää siinä vaiheessa, kun putoo. Mutta onhan sitä tietysti vähän haikea, ettei voi pelata finaaleissa nyt. Tämmöstä on. Matka vie. Näitä matkoja tulee enemmän ja tää oli vain yksi turnaus muiden joukossa ja ollaan aika tyytyväisiä siihen. Kuitenkin emme ihan niin paljon harjoiteltu ihan tätä varten, että tää ei ollut semmonen niinku just se kaikista isoin prioriteetti, mutta kyllä me ihan tosissaan täällä katsotaan. Kunhan mä pystyn itse tekemään tätä niin kauan, kun tää on mulle itselle hauskaa ja kun tää on mulle mielihyvää, niin sit kun se menee pois, sit kun tää alkaa tuntua tylsältä ja ei enää kiinnosta, niin sit voi siirtyä niin kuin muihin juttuihin.